Very good morning, Saturday morning from Finland to everybody. Oikein hyvää lauantai huomenta kaikille. And warmly welcome into our today's Ask project. Ja sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen Ask-projektiimme. Today we are going to have a optional meditation, ja tällä kertaa meillä on tämmöinen vaihtoehtoinen mietiskely. I will say certain things from which you can choose, and I'm sorry this slide had been dropping away where I had been listing some of those things for you to see, but I will tell you and you can then choose for what course you are going to work today. Meillä on tipahtanut tuo slaidi pois, jossa oli luettelo määrityistä asioista, mistä olisi voinut valita, että mikä on kohteesi tänä aamuna, minkä puolesta haluat työskennellä. But the idea is such that we create a momentum and via own inner network, mutta ideana on se, että me kehitämme oman voimamme itse oman sisäisen verkostomme kautta, and we strengthen our voice, ja me vahvistamme ääntämme in that sense that we must stand together and demand the inner intervening forces of light to descend. Ja me vaadimme sisäisesti näiden sisäisten voimien vahvistumista ja niiden laskeutumista. The world is in such a condition that we have to think over. Maailma on sen laatuisessa tilassa, että meidän todellakin täytyy miettiä uudelleen. So, for the text of today, I'm going to read not from the Destiny of the Nations, but from the Dina 2, from the page 748 on. Nyt en luekaan Kansojen kohtalot -kirjasta, vaan oppilus uudella ajalla toinen osa sivulta 748 englanninkielisestä versiosta. Suomeksihan tätä ei ole käännetty. And this is telling about the protection. Ja tämä kertoo suojelemisesta tai suojauksesta. Those disciples who work today in the world and do so consciously in order to aid the Christ and his mission. Ne oppilaat, jotka työskentelevät tänä päivänä ja tekevät niin auttaakseen Kristusta ja hänen tavoitettaan. Come within the protecting aura. Tulevat suojauksen auralla. With which the head of the hierarchy at all times surrounds certain work. Mitä ympäröi hierarkian pään jatkuva huolenpito. Undertaken by the hierarchy in connection with our planet. Ja työtä, jonka hierarkia on ottanut itselleen, kun ajattelemme planeettaamme. This work of preparation for his coming is curiously fraught with danger. Tämä hänen tulostaan johtava valmistelu on taikka sitä ympäröi määrätynlainen vaara. Because of the immense and constant antagonism it arouses, koska se nostattaa määrätynlaisen suuren antagonismin, and is arousing increasingly in the opposing forces of evil. Ja se vastakohta pahuuden kautta jatkuvasti nousee. The main attack of these forces is upon disciples. Ja pääasiallinen
hyökkäys kohdistuu oppilaisiin, and particularly those in a position and at the point in evolution where they can act with potency, ja erityisesti niitä kohtaan, jotka ovat asemassa ja siinä kohdassa evoluution kehitystä, että heillä on voimaa toimia. And greatly help in the task of reaching others, ja joilla on suuri voima saavuttaa muita ihmisiä. This you can do, and along with all disciples are therefore marked for protection. Se kohdistuu sinun ja kaikkiin niihin oppilaisiin, ja siksi teidät on merkitty suojauksella, as it is esoterically called, kuten sitä esoterisesti kutsutaan. This does not mean that you will be free from attack. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että olisimme vapaita hyökkäyksiltä. And because you are a disciple, ja koska olet oppilas, attack on all three bodies simultaneously. Mutta hyökkäys tapahtuu 3 kehoa kohtaan samanaikaisesti. But it means that such attack will arouse in you no fear. Mutta se tarkoittaa sitä, että sellaiset hyökkäykset ei nostata sinussa pelkoa. Remember always, brother, or mind that it is fear that permits the entry of wrong potencies. Muista aina, rakas veljeni, että se on pelko, joka antaa luvan määrätyille alhaisille voimille. That such an attack may not be aimed at your weakest point, but preferably at your strongest. Niin hyökkäys ei kohdistukaan sinun heikompaan kohtaan, vaan erityisesti sinun voimakkaimpaan. It is there where disciples are often caught unawares and thus suffer a temporary setback. Ja se on siellä, missä oppilaisiin kohdistuu tiedostamattomuus, tai oppilas ei ole tietoinen niistä, ja he kärsivät väliaikaista epäonnistumista. This turmoil is caused by an increasing descent of the Christ energy from the Buddhic plane into the astral plane. Ja tämä kaos, mikä tällä hetkellä vallitsee, johtuu Kristuksen laskeutuvista energioista buddhiselta tasolta astraaliselle tasolle. A necessary aggregation of spiritual forces, josta muodostuu henkisen voiman kerääntyminen, of a strength sufficient to create a reservoir of this energy, ja siitä voimasta, jossa pyritään saamaan määrätynlainen tarvittava varasto näille energioille, of which the hierarchy can avail itself as it proceeds towards externalization, ja mitä hierarkia tarvitsee itselleen, kun se lähestyy kohti ilmaantumistaan. So we take this into our consideration. Me otamme tuon asian omalle itsellemme tietoiseksi. So we all are supposed to work in very strong and potent ways. Meidän kaikkien tulee työskennellä hyvin voimallisesti ja tietoisella tavalla. This is the time more than ever that we are aware of the connective network. Tämä aika on enemmän kuin koskaan sitä, että meidän tulee olla tietoisia verkostoitumisesta. And as I said on Thursday, we suggest that everybody starts to really work via their network, trying to get at least 2 people around yourself by forming a triangle, and then increasingly every day work really consciously for the being a open channel for the descending energies by the Christ. Ja me tuemme todella paljon sitä, että tietoisesti jokainen
kehittää yhteyden kolmioitensa kautta siihen, että voi tulla avoimeksi kanavaksi, jota voidaan käyttää näille laskeutuville Kristusenergioille. So now we align consciously and we have created alignment consciously. Nyt virittäydymme tietoisesti ja olemme saavuttaneet virittäytymisen tietoisesti. Shift your astral polarization onto higher astral levels. Nyt kohota astraalinen polarisaatiosi korkeammalle astraaliselle tasolle. This is a task which is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Ja tämä on se, mikä kohdistuu suureen osaan oppilaita tässä ajassa. The reason for this is that a very great part of the work of the returning Christ will affect greatly the astral plane. Ja tämä taas johtuu siitä, että suuri osa Kristuksen palaamisesta vaikuttaa suurelta osin astraaliselle tasolle. That we have to note and that we see everywhere happening. If you study how the nations and groups are reacting at this time. Kun katsotte, kuinka ryhmät ja kansakunnat reagoivat tässä hetkessä. Disciples are therefore needed, and this is important, who can absorb. Oppilaita sen tähden tarvitaan, koska he voivat vetää itseensä, transmute, transmutoida, and transfer light, ja kuljettaa valoa läpi. So be aware now that we turn towards the Christ and recognize the vibrations of the Christ. Ja nyt olemme tietoisia, käännymme kohti Kristusta. Tunnistamme hänen energiansa. We absorb, transmute and transfer light. Me vedämme itseemme, transmutoimme ja kuljetamme valon läpi. And become very clear. This is one part of our work to be remembered. Ole erittäin tietoinen, että tämä on osa meidän työstämme. We have to consciously shift polarization of the astral plane towards the higher astral levels. Ja meidän täytyy tietoisesti kohottaa astraalinen polarisaatiomme korkeimmille astraalisille tasoille. These are the levels which are responding to Buddhic energy. Ja nämä ovat ne tasot, jotka värähtelevät tai vastaavat buddhisille värähtelyille. We hold the mind steadily in the light. Pidämme mielemme vakaasti valossa and focus ourselves as high in the head as possible. Ja keskitymme niin korkealle pääkeskuksessamme kuin mahdollista. We polarize now consciously upon the mental plane. Polarisoimme nyt tietoisesti mentaalitasolle. And thus turning out all lower vibrations and reactions. Ja näin suljemme pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot.
Focus on your group work, your triangles. Keskittäydy ryhmätyöhösi, kolmioihisi. And on this group which is now present. Ja tähän ryhmään, joka on nyt läsnä. And we realize the increasing and rising vibrations ja tiedostamme kohoavat ja kiinteytyvät korkeammat energiat. We sound the sacred word Om audibly, breathing it forth from the head to the heart. So we breathe the light now from the head to the heart. Lausumme pyhän sanan Om ääneen hengittäen nyt sen ulos päästämme sydämeen. And by sounding the Om, its power clarify the aura and the atmosphere. Omin lausuminen puhdistaa auraa ja atmosfääriä. And upon the processes to be followed ja niitä seuraavia prosesseja, jotka suoritamme. Orient yourself to the spiritual triad. Käänny kohti henkistä kolmiotasi. Through an act of the will and the imaginative use of the antakarana. Tahtosi päätöksellä ja käyttäen kuvitteellisesti antakaranaa. In your own words, offer yourself to the soul for recharging. Nyt omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi uudelleen voimistettavaksesi. And be a conscious point of light ja ole tietoinen valonpiste. And from externalization of the hierarchy, 295. Hierarkian ilmaantumisesta sivulta 295. A demand rises to the very gates of heaven. Pyyntö kohoaa taivaanen porteille asti. The massed intent of humanity is that evil must end and a better and truer life become possible. Ihmiskunnan massan aikomus on, että pahan täytyy loppua
ja paremman ja todemman elämän tulla mahdolliseksi. At the moment of greatest tension and of difficulty, the demand goes forth. Suuremman paineen ja vaikeuden hetkellä vaatimus lähtee. Response comes. Vastaus tulee. The avatar appears and light pours in, making the way clear. Avatara ilmestyy ja valo virtaa puhdistaen tien. New hope awakens and fresh determinations are made. Uusi toivo herää ja uudenlaiset määritykset tehdään. Strength to establish right relationships streams through the body of humanity. Voima perustaa uudet suhteet virtaa ihmiskunnan kehon läpi. And let us all visualize that. And mankind emerges into a more spacious life conditioned by true values. Ja ihmiskunta siirtyy avarampaan elämään, jota todellisimmat arvot määrittävät. This is the aim behind what's going on now. Tämä on se tarkoitus, tavoite, joka menee ihmiskunnan kulissien takana. A fusion becomes possible between the outer world of daily living and the inner world of spiritual realities. Yhdistyminen tulee mahdolliseksi jokapäiväisen elämän ulkoisen maailman ja henkisen todellisuuden sisäisen maailman välillä. A fresh influx of love and light is possible. Uusi rakkauden ja valon virtaus on täten mahdollista. And we visualize that at the same time. Ja visualisoimme tuon samanaikaisesti. And now, when these two forces are battling, nyt kun nuo kaksi voimaa taistelevat, the power or the force of Christ and the force of light, which is making the way for the Christ child, kun nuo kaksi voimaa taistelevat, voima, joka valmistaa tietä Kristukselle, Kristuslapselle, valon voimat. And then the forces of materialism. Ja sitten taas materialismin voimat. Now I will list things, choose something from these that you want to work for particularly. Nyt sanon muutamia kriisejä. Valitse näistä joku, jonka puolesta nyt työskentelet. Or you can then, if you want, just to have that kind of general alignment with all of the invoking forces who wants to work for humanity's rising. Taikka sitten voit valita kaikki siinä mielessä, että seisot niiden voimien puolesta, jotka auttavat ihmiskuntaa kohoamaan. So we have all kinds of crises around the world in different countries. Kaikenlaisia ongelmia, kriisejä on nyt eri maissa. In Hong Kong there are those uprisings. Hongkongissa on
vastustusta ja the young people who are now rebelling ja nuoret ihmiset, jotka ovat barrikaadeilla. There is a very dangerous crisis developing in Persian Gulf. Erittäin vaarallinen tilanne on kehittymässä Persianlahdella. It is said that it is becoming as the second Near East crisis. Siitä on kehittymässä toinen todellinen akuutti Lähi-idän ongelma. Iran and Russia are planning to have their own rehearsal. Iran ja Venäjä suunnittelevat yhteistä sotaharjoitusta. Europe and Russia are in conflict. Eurooppa ja Venäjä ovat konfliktissa. USA with Europe, USA Euroopan kanssa, USA with China, USA Kiinan kanssa. In Southern America, in many of the places, Etelä-Amerikan monissa paikoissa, Venezuela, there is still that the crises are just increasing. Venezuelassa kriisit sen kuin jatkuvat. India ja Kashmir. Then in the nature there is this Dorian hurricane, the very strong storm which moved into hurricane and is nearing now, I think it is by tomorrow, to Florida area. Tuo hurrikaani Dorian, joka lähestyy Floridaa. There are absolutely devastating fires in Amazonin hirvittävät tulet. There are fires, huge fires now in Siberia, Amazon, and if you study the maps, in different countries in Southern America, there were over 40,000 fires, on olemassa yli 40,000 very, very dangerous fires in also here in Europe, myöskin täällä Euroopassa, in Siberia. There were bad fires in Norway, Norjassa. Glaciers are melting down. Jäätiköt sulavat. In Iceland there was just a service few weeks ago for glacier which disappeared now totally. Ja Islannissa jäätikkö, joka hävisi, niin sitä pidettiin sille palvelus. And then the USA President Mr. Trump cuts out those laws which are protecting trees, and trees are at most important now to keep that we for this global situation in the climate. Ja puita tarvitaan nyt globaalisesti ilmaston takia, ja USA presidentti Trump tukee näitä lakeja, joilla metsähakkuut vain voimistuvat. I'm sure that I have forgotten many important things. Then the famine, still absolutely really, really bad famines and drought in Africa. Ja näitä hirvittävän pahoja nälänhätiä Afrikassa. The global movement of people who are escaping from their own homelands because of the situations by war or by nature conditions. Ja mielettömän suuret liikehdinnät maaplaneetalla, kun
ihmiset lähtevät karkuun näitä joko sotaa tai luonnonolosuhteita. So we see that the whole planet is cooking. Näemme, että koko planeetta nyt kiehuu. And if you have studied this in your consciously, you have recognized that towards the end of the Forerunner we come, it seems that the more and more these forces are fighting with each other. Mitä lähemmäksi tulemme edelläkävijöiden aikakautta, sitä enemmän ja enemmän nämä voimat taistelevat keskenään. So pick up one of these in your mind. Valitse yksi näistä mieleesi. And then start to work with that. Ja työskentele nyt sitä kohti. Again, from externalization of the hierarchy. Ja nyt jälleen hierarkian ilmaantumisesta. The angel of the presence and the dweller on the threshold are at grips. Läsnäolon enkelillä ja kynnyksen vartijalla on luja ote. Humanity stands apparently at its darkest hours. Ihmiskunta on ilmeisesti synkimmillä hetkillään. But the cry is going forth for aid, for relief, for revelation, for light, and for strength to shake off that which is evil. Mutta pyyntö kuuluu saada apua, vapautus, ilmeentyminen tai paljastuminen, valo ja voima, heittää pois se, mikä on pahaa. So we are standing together to shake off that which is evil. Me seisomme yhdessä heittääksemme sen, mikä on pahaa. The mass intent of the world aspirants is directed towards the world of true values. Maailman aspiranttien voimakas tarkoitus on suunnattu kohti todellisimpia arvoja. So we stand consciously together. Me seisomme nyt tietoisesti yhdessä. And we turn towards the world of true values. Ja me käännymme yhdessä kohti todellisimpia arvoja. Towards better human relations, parempia ihmissuhteita. More enlightened living, valaistuneempaa elämää kohti. And a better understanding between all men and peoples. Ja parempien kaikkien ihmisten välistä ymmärrystä kohti. World of true values, parempien, todellisempien arvojen maailma. Better human relations, paremmat ihmissuhteet. More enlightened living, valaistuneempaa elämää. Better understanding between all men and peoples, kaikkien ihmisten välinen ymmärrys. And with massed intent we stand. Lujassa aikomuksessa me seisomme. With an increased focus, kasvavalla fokuksella now take into your consideration what you are working for, ja nyt ota se asia, minkä puolesta työskentelet. With an increased focus of the will to good, ihmiskunnan vapautuksen odotuksessa kasvavalla tahdolla hyvään.
with a clearer apprehension of future possibilities, tulevaisuuden mahdollisuuksien suuremmalla ymmärtämyksellä. With a fixed determination that the world move forward in conformity with the divine pattern, lujalla päätöksellä, että maailma siirtyy eteenpäin jumalallisen mallin mukaisesti. And with an urgent cry for help, ja ylläpitäen kiireistä vaatimusta apuun. In every land there is a growing recognition that when mankind reaches the psychological point where having done all, jokaisessa maassa on kasvava ymmärrys, että kun ihmiskunta saavuttaa psykologisen kohdan, että on tehnyt kaiken, there is no to do but stand. Ei ole tehtävissä muuta kuin seistä. And I know that many of the people will have this feeling that everything has been done. Tiedän, että monella on sellainen olo, että kaikki on tehty. Then some expression of a divine determination to intervene will happen. Silloin ilmestyy jokin jumalallisen väliintulon ilmaantumisesta. So when everything is done on the horizontal level, kun kaikki on tehty horisontaalisesti, then something will appear. Silloin joku ilmaantuu. There is a growing belief that human effort towards righteous action will be supplemented by the emergence of a divine force, person or event. Kun kasvava usko, että ihmisten pyrkimystä kohti oikeaa toimintaa autetaan jumalallisen voiman, henkilön tai tapahtuman ilmaantumisella, which will bring the conflict to an end, joka saa konfliktin loppumaan. And you hold that conflict within your mind and heart. Ja ylläpidät tuo konflikti, tietoisuus mielessäsi ja sydämessäsi. Therefore humanity everywhere today awaits the coming one. Sen vuoksi ihmiskunta kaikkialla odottaa häntä, joka tulee. The avatar is sensed as being on his way. Tunnistetaan, että avatara on matkalla. The second coming, according to prophecy, is imminent. Toinen tuleminen profetian mukaan on lähellä. And from the lips of disciples, mystics, aspirants, and all enlightened people in all lands the cry goes up. Oppilaiden, mystikkojen, aspiranttien ja kaikkien valastuneiden ihmisten huulilta kaikkialla maailmassa kuuluu huuto. And we are aware of this conscious, collective cry. Olemme tietoisia tästä kollektiivisesta huudosta. Let light and love and power and death fulfill the purpose of the coming one. Täytykön valo, rakkaus ja voima ja kuolema tuleva tarkoituksen.
Those words are a demand, a consecration, a sacrifice, a statement of belief and a challenge to the avatar. Nuo sanat ovat vaatimus, pyhittyminen, uhraus, uskon todistus ja haaste avataralle. Who waits in his high place until the demand is adequate, and the cry clear enough to warrant his descent and his appearance. Joka odottaa korkeassa paikassaan, kunnes vaatimus on riittävä ja huuto riittävän voimakas hänen laskeutumiseensa ja ilmestymiseensä. Now consciously stand with the group. Nyt tietoisesti seiso ryhmän kanssa. And demand. Ja vaadi, spiritually demand. Henkisesti vaadi, as a representative of human race. Ihmiskunnan edustajana. We demand. The avatar to come. Avataran tulemista. With a demand without paralleling action is useless. Vaatimus ilman samanaikaista toimintaa on hyödytöntä. Just as faith without work is dead, kuten usko ilman tekoja on kuollut. It is here and that there is a break in the magnetic link which should unite the avatar with the demand for his coming forth. Tässä on katkopaikka magneettisessa linkissä, jonka pitäisi yhdistää avatara hänen tulemisensa vaatimukseen. His emergency must be caused by a fivefold chain or thread of energy. Hänen ilmaantumisensa täytyy olla seurausta energian viisinkertaisesta ketjusta tai langasta. The focused will of the people. Ihmisten fokusoidusta tahdosta. The massed intent of the world disciples and aspirants. Maailman oppilaiden ja aspiranttien voimakkaasta aikomuksesta. Plus their desire. Myös heidän kaipuustaan. Their active participation in the task of clearing the way for him. Heidän aktiivisesta osallistumisestaan tehtävään puhdistaa tie. And complete selflessness ja täydellisestä epäitsekkyydestä. These are the demands for us. And it means that we still have to push very hard to achieve what is demanded so that the cry can go forth or the demand is heard. Ja tämä osoittaa meille, kuinka meidän tulee olla niin, että tuo itku ja kutsu voidaan huomioida. So only then, when humanity has itself done everything possible to adjust that which is wrong and to end that which is evil, vasta kun ihmiskunta on itse tehnyt kaiken mahdollisen sovittamaan sen, mikä on väärin, ja lopettamaan sen, mikä on paha, and has carried this effort even to the sacrifice of life itself, ja viemään tämän pyrkimyksen itsensä uhraamiseen asti, then can he, the desire of all nations, appear. Silloin hän, kaikkien kansojen kaipauksen kohde, voi ilmestyä. These are very straight words. Nämä ovat hyvin suoria sanoja. And we will contemplate this in coming meditations. Me pohdiskelemme näitä myös tulevissa mietiskelyssämme. And we must put that
in front of ourselves this question: have I done everything needed? Ja nyt meidän tulee pohdiskella sitä, olenko minä tehnyt kaiken voitavan. But today this is being attempted. Mutta tänä päivänä sitä pyritään tekemään. The great event of the appearance of the avatar can be made possible by a little increased effort. Suuri avataran ilmestymisen tapahtuma voi olla mahdollista vähän lisääntyvällä yrityksellä. From the side of the spiritual forces of the planet, everything will then have been done to make the appearance of the avatar possible. Planeetan henkisten voimien puolelta kaikki on silloin tehty avataran ilmestymisen mahdolliseksi. But from the side of humanity, I would ask you, what will be done? Ihmiskunnan puolelta kysyisin, mitä pitää tehdä? Now when you have your point of work in your mind, what is your solution for that? Kun katsot sitä työtä, minkä otit itsellesi, sen suhteen, mitä tulisi tehdä. And hold that vision, the solution that you have. Ylläpidä tuota visiota, se ratkaisu, joka sinulla on. And we all gather the vibrations of these solutions. Keräämme tietoisesti itseemme kaikki nämä värähtelyt näistä ratkaisusta. And we place them in the center of the group. Me asetamme ne ihmiset tai tämän ryhmämme keskelle. And consciously transmit the light into the world governments. Ja tietoisesti jatkamme, päästämme läpi nuo ratkaisut maailman hallituksille. The lawmaking organisms, lakia tekeville organismeille. Between the source from which all avatars come forth and humanity stands the hierarchy of love, stands Christ and his disciples, stand the masters of the wisdom. Ihmiskunnan ja sen paikan välillä,
josta avataara tulee, on rakkauden Herran hierarkia, Kristus ja hänen oppilaansa ja viisauden mestarit, jotka seisovat. They are united, all of them, in one stupendous effort to aid mankind at this time to surmount the dweller on the threshold. He ovat kaikki yhdistyneinä, he kaikki suunnattomassa yrityksessä auttaa ihmiskuntaa tänä aikana voittamaan kynnyksen vartijan. And to come closer to the angel, ja tulemaan lähemmäksi enkeliä. Have this vision on this crisis, what you have in your mind now. Näe tuo visio kohdistuen siihen kriisiin, joka on mielessäsi nyt. This necessitates some greater help. Tämä vaatii suurempaa apua. And this help will be forthcoming when humanity and the hierarchy in one fused and blended effort stand with massed intent. Kun ihmiskunta ja hierarkia yhdessä keskinäisessä yrityksessä seisovat lujassa aikomuksessa. So we increase the mass intent and standing by being aware of these problems. Ja me vahvistamme tuota seisomista hierarkian kanssa ollen tietoisia tästä ongelmasta. Invoking that aid and expecting it also. Kutsuen apua ja myös odottaen sitä. And now, charging with spiritual light and force can take place. Nyt latautuminen henkisellä valolla ja voimalla voi tapahtua. True quiet of union, todellinen yhteenliittyminen. And now we try this real true quiet of union. Nyt me pyrimme saavuttamaan tuon todellisen hiljaisen ykseyden, which is done by the soul, your true self, gathering you, its personality into itself, jonka tekee sielu, todellinen itsesi, kooten sinut persoonansa itseensä. And we are aware that we now try to be standing in relationship with the hierarchy. Nyt pyrimme seisomaan hierarkian kanssa ykseydessä. And we will have a complete silence. Ja me menemme täydelliseen hiljaisuuteen. By 3 minutes of complete silence. Ja ylläpidämme 3 minuuttia täydellistä hiljaisuutta. Preserving, if we can, an unmoved consciousness. Ja ylläpitäen, jos pystymme, liikkumatonta tietoisuutta. Standing for demand. Me seisomme tuota vaatimusta ylläpitäen in silence, is expressing the will, ilmentäen tahtoamme for aid for humanity, saavuttaaksemme apua ihmiskunnalle. Now 3 minutes silence.
Ja nyt 3 minuutin hiljaisuus. And we have sought to present an unobstructed channel for the inflow of light. Olemme pyrkineet esteettömän kanavan hierarkisen valon rakentamiseen. Love and help and solution from hierarchy. Rakkauden, avun ja ratkaisun vuodatukselle. And we uphold it ja ylläpidämme sitä. Now, by closing the meditation with the daily dedication of ourselves to the service of humanity, ja päätämme mietiskelymme jokapäiväiseen omistautumiseen ihmiskunnan palvelemiseen. By renewing our pledge to our masters, uudistaen lupauksemme mestareillemme, and by saying the mantra of unification, ja lausuen yhdistymisen mantran.
to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to heal, not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love which underlies the happenings of the time. Let vision come and insight, let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail, let all men love. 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 And now we sound the Om, and we wait silently, holding the mind steady. Lausumme jälleen Om, ja odotamme hiljaa pitäen mielemme vakaana. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Holding the mind in the light and the presence of the Christ. Pitäen mielessämme valossa ja Kristuksen läsnäolossa. Again sound the Om with the intent of refocusing yourself upon the Christ's task. Lausumme taas Om tarkoitukselle keskittäytyä uudelleen Kristuksen tehtävään. We recognize our original focus and which have been shifted to higher levels. Tiedostamme alkuperäisen fokuksemme, joka on nyt kohottunut korkeammalle tasolle. And we sound again Om, and thus closing our work, sending the blessing over the crisis, and hold the solution within
Ja nyt lausumme jälleen Om päättäen täten työmme ja ylläpitäen keskittäytymisen, lähettäen siunauksemme ja ratkaisumme, valon ratkaisumme kriisiin, jonka puolesta työskentelimme. Blessing the earth, siunaten maan. Thank you, dearest group. Kiitämme jälleen, rakas ryhmä. We continue tomorrow by invoking resources for the hierarchical work. Ja huomenna jatkamme kutsumalla varoja hierarkiseen työhön. Many blessings, deep gratitude, suuret siunaukset ja syvä kiitollisuus. Let us work and continue our work united. Jatkakaamme työtämme yhdistyneenä. Lots of love from Finland. Oikein paljon rakkautta täältä etelästä. And namaste.